Tero Kataisto toisen kerran matolla ja nyt vastassa on Marcel Verwey, Hollanti. Tässä ottelussa nyt Ilmajoimiehen pitäisi näyttää mitä hän osaa, nimittäin edellisissä kevään Euroopan mestaruuskilpailuissa Kimmo Itvola pyöritteli ylivoimaisen pistevoiton tästä samasta Verweystä. Ja nythän ollaan siinä lohkossa, josta voi päästä korkeintaan pronssiotteluun, mutta tie sinne on kovin kivinen, eli jollei Kataisto paljon paranna painiaan, niin eipä taida olla sinne saakka toiveita, mutta toki Teron on lupa näyttää sitä, mitä hän osaa. Parhaimmillaan hän on kyllä ihan hyvä painija, mutta jonkunlaista lovea on kunnossa nyt viime aikoina ollut. Ei näytä vielä oikein hyvältä, mutta vielä hän tässä ottelussa voi jonkin verran mainettaa paikata. Ja sieltä Kataisto väkisin yrittää mennä taakse. Hollantilainen kuitenkin sitoo käden niin tarkasti, ettei Kataisto pääse sinne. Luultavasti hänkin odottelee vähän mattopainin alkamista. Varoo pitempää hollantilaista, mutta eiköhän nyt sitten vähintään matosta noita liikkeitä lähtene. Miehet sitovat nyt oikein ylhäältä niin kuin asianmukaisesti pitää. Ensimmäinen minuutti painittu. Sally Stanford, mattotuomari USAsta, on sitä mieltä, että vielä ei ole aihetta pistää kumpaakaan alle. Näin sininen hiha sitten heiluu ja nyt alle pistetään Marcel Verwey, hollantilainen. Ja Kataisto pääsee näyttämään mattopainitaitojaan, jotka normaalioloissa ovat aika hyvät. Siinä vaan mies tiukasti kiinni ja tästä pitäisi nyt lähteä vyörytyksen tai noston mieluummin. Kataisto nostaa, kääntää tuonne toiselle puolelle, saa siitä hänkin varmasti tuosta liikkeestä pisteen. Ei ole vielä tullut kyllä kummallekaan ja siinä päälle palottaa joka tapauksessa hollantilainen saa pisteen. Kataisto on sellaisessa hankalassa paikassa. Molemmilla on juntta, mutta Kataisto se vetää ja vetää tosi komeasti. Siinä ei sitten taida jäädä enää selittelyn sijaan. Siellä on vastustaja pahassa sillassa, on siellä alla. Ja sillastakin tulee vielä ylimääräisiä pisteitä, mutta minä luulen, että tämän junttaheiton jälkeen niitä pisteitä ei enää tarvita. Komea on kuitenkin Verweyn silta. Kataistolla niin hyvä ote tuolta pääpuolesta, että tuolta tilannetta ei saa missata. Hän vetää miestä matolle. Siltatilanteen voi tehdä tässä. Vielä ei ole mitään hätää, vaikka on punaisella alueella sillassa, mutta jos pää menee punaisen alueen ulkopuolelle tuonne suoja-alueelle, niin sitten homma on erikseen. Ja nyt sitten peli selvä. 2 minuuttia 11 sekuntia ehti kulua, kun Kataisto 7-1 pistejohdossa pisti Verweyn selälleen. Ja tämä nyt oli tietysti sitä Kataistoa, mitä me olisimme halunneet nähdä myös ensimmäisessä ottelussa. Silloin sitä ei nähty. Nyt kuitenkin Tero Kataisto päätti tämän homman ihan iloisesti ja minä luulen, että me varmasti vielä saamme nähdä tuon hidastuksenkin, joka kertoo minkälainen tuo Kataiston todella